Sitten olisikin tämmönen bändi kuin Bomber Nocturnal Creatures. Napalm Recordsilla tekivät ja tyyli on rocki. Tai klassinen rocki ja hard rocki. Ja biisejä on 10. Nocturnal Creatures itsessään ensimmäinen biisi. Ja tuommoista klassista hard rockia. Ei mitään ihmeellistä, mutta semmoista keskinkertaista meininki. Zarathustra, no siitä en, se oli vähän niinku outo. Mut sitten taas miettii, että tässä on vähän semmoista mötörhettimaista, niinku semmoista, esimerkiksi jos ajat niinku, sanottako, että mehtätietä ja kylätietä ajelet sille ja annat niinku kaasua vähän, niin Fever Eyes on semmoinen biisi, että siinä niinku kaasujalka kyllä aika kivasti naputtaa. Mut puhutaan sitten niinku I Walked of Titans, sitten suluissa, että Hearts Will Be Break, niin onhan tässä tietysti tämmöisiä mukavia biisiä ja hyvin meneviä biisiä. Sitten biisi esimerkiksi tuo Black Pants Magic, niin se on kans mielenkiintoinen biisi. Ja sitten jos haluttaan kuunnella semmoista kunnon klassista rockia, niin toi The Tiger ja You We Got Demons on myös hyvä. No sitten tuo Hungry For Your Heart on kans ihan menevä biisi. Että kyllä tää niinku menettelee tämmösenä hard rock-lövynä. Sitten tuo biisi, toi Cassiopeia. Se nyt ei oikein meikäläiselle toiminut, mutta viimeinen biisi Aurora on ihan ihan kätevä. Ja sitten jos miettii, niin tämä levyhän on, bändihän on Saksasta kotosi, että semmoinen saksalainen, miten se nyt sanoisi, perinteinen Scorpions ynnä muut tämmöiset, Axel Rudin peli, tämmöiset, niinku, no enemmän tuommoista hard rocki, klassista hard rocki meininki. Mutta siis ihan kuunneltava levyhän tämä on jo tämmöisessä keväisessä, kesäisessä ilmassa. Kesän musiikkina niin menettelee tolleen kivasti. Tässä on tietysti muutamia semmosia soolollisia juttuja, mitkä niinku ei niinku, tai siis on niin kliseisiä. Mutta niinku loppujen lopuksi aika piristävä levy. Ja lövyn nimi varsinkin, kun on The Bomber, eli pommittajat, niin tästähän voisi kuvitella, että tämä on jonkun tyyppinen motorheadti tyylistä musiikkia, mutta ei tämä loppujen lopuksi ole ihan niin sujuu vaan klassista hard rockia. Ja kaiken kaikkiaan, kun biisistäkin miettii, niin jos ykkönen Nocturnal Creatures ja sitten kolmannen Fever Eyes, I Walked of the Titans ja Black Pants Magic ja nämä, niin loppujen lopuksi tämä on 3-5 levy tämäkin. Että siinä mielessä. Jos niin kuin sanotaan, nyt ei, kun ei itse niin kuin musiikillisesti näitä säveliä ja näitä niin sanotusti hallitsen, tai siis ei ole näistä kokemusta, mutta jos miettii kokonaisuudessaan, niin on erittäin toimiva tämä bändi. Totta kai kuuntellut ihan. Täytyy katsoa, että tänä iltana, kun on se syntisten ihmisten metallipöytä, niin laittaisitko sinne ihan linkittäisi ihan urakalla näitä, mitä on arvostellut. Siellä on saattanut olla nyt viikon kaksi aika hiljasta. Mutta tässä on tullut näitä, tässä oli nämä Suomen jääkiekon MM-kisat ja tuli vähän sen pientä taukoa. Mutta 3-5 Tiger Nocturnal Creatures, ottakee kuuntelua.